Meidän ryhmäämme kuuluu Marko, Venla, Emmi ja Markus. Tutkimusongelmamme on, kuinka syvällä kalat uivat talvella. Tutkijan näkökulma on biologi. Finfood-sivustolta saimme tietoa, että kalat uivat talvella pohjassa, sillä siellä on lämmintä vettä. Saimme tietoa myös 5. luokan fysiikan ja kemian kirjasta. Siellä kerrottiin, että syvällä pohjassa vesi on +4 asteista. Sakari Törmälä vastasi kysymyksiimme. Hänen mukaansa mitä lämpimämpää vesi on, sitä nopeammin kalat uivat, mutta eri lajit uivat silti eri vauhdilla eri lämpöisessä vedessä. Juha Jurvelius vastasi samalla lailla ja antoi myös esimerkin, että vaeltaessaan Saimaan järvilohi uisi parissa päivässä Savonrannalta Sulkavalle. Olemme mitanneet veden syvyyttä kaikuluotaimella. Kuitenkin epäilemme, että pitääkö se paikkansa, sillä kun mittasimme narulla, niin se antoi toisenlaisia mittaustuloksia. Seuraavassa videossa mittaamme veden syvyyttä kaikuluotaimella ja yritämme selvittää, missä kalat uivat. No, tässä kaikuluotain, kun tämä mittaa se veden syvyyden ja ehkä kalojakin näkyy. Ja tuossa se taittuu. Tässä se näyttää. Niin. Marko laittaa tänne veteen. Ei, niin tippuu tästä vielä. Laitetaan päälle. Tätä 7,2, 7,1. 70. 7. Tuolla on kaloja. Kokeillaan pilkkiä samalla sitä reiästä, että saattaa olla myös tuo pilkki se mikä on tässä. Minä vähän epäilään kyllä tätä, että pitääkö tää paikkaa sitä kaikuluota. Näkyykö kaloja? Ja me tässä ongitaan, tää on ihan tylsää, jos ei tuu kala. Niin, vaikka tuo kyllä näyttää, että olisi kaloja, mutta ei kyllä siltä tunnu täällä. Että... Niin, mutta äsken meillä ainakin nyki. Mut sitten... Ja Emmi keksi tommosen jutun, se laittoi tuohon kiinni, sit kun nyki, niin otetaan se siitä ja kelataan. Terveystarkastaja Tiina Monk kävi koulullamme. Hänen kanssaan mittasimme veden lämpötilaa. 1 metrin päästä pinnasta lämpötila oli +0,6, välikerroksen lämpötila oli +0,7, 1 metrin päästä pohjasta lämpötila oli +2,2 celsiusta. Tässä kuvassa mittasimme veden lämpötilaa. Kaiken kaikkiaan on tutkimusaineistoa, itse ottamia kuvia 62 kappaletta, videota 24 kappaletta, piirroksia 3 kappaletta ja kirjoja 1. Tutkimuksemme mukaan kalat uivat talvella pohjassa, koska siellä on lämpimintä vettä. Ne ovat vaihtolämpöisiä eläimiä ja ne eivät paljon liiku talvella. Talvella jään alla pinnassa on kylmintä vettä. Pohjassa vesi on +4 asteista. Kalat uivat pohjassa, sillä siellä vesi on lämpimintä. Syksyllä ja keväällä pintavesi kylmenee ja lämpenee +4 asteiseksi. Silloin vesi on kaikkein painavinta, joten se painuu pohjaan ja pohjavesi sekoittuu muuhun veteen. Näin syntyy veden kiertokulku. Happi painuu pohjaan. Tämä on hyvin tärkeää luonnolle. Kesällä pintavesi on lämpimintä ja pohjavesi on viileää. Kysymyksemme oli, kuinka syvällä kalat uivat talvella. Vastauksemme on, että kalat uivat pohjassa, koska siellä on lämpimintä vettä ja happea riittävästi.
Meitä jäi kiinnostamaan, että miten kalaa saisi parhaiten pohjasta.